Eli tervehys, minä olen Miikka Kostian ja tällä kartanolla vastaan Codersin toiminnasta. Coders on siis perustettu 2013 ja tässä kartanolla me ollaan toimittu ihan alusta asti. Pääasiallisesti me keskitytään täällä ihan arjen helpottamisen työkaluihin. Uusimpana tuotteena meillä tuossa cloudissa on inventaario, joka nimensä mukaan inventoi tietokoneet selaimeen helposti seurattavaan muotoon. Ollaan myös toteutettu Genesin kanssa yhteistyössä terveys- ja hyvinvointialan toimijoiden arkea helpottava sovellus. Meiltä myös ATK-tukea ja laitehankinnan konsultointia ja sitten näiden laitteiden käyttökoulutusta. Tarvitsetko muuta? No menen töihin.